niin all right, kello on puoli ja oleellisiin paikkoihin yhteydet kokeiltu, niin jos me käynnistetään tämä tilaisuus ja Juha alkaa, niin näin ole hyvä. No niin, tervehdys vaan tältä Virroilta ja tervetuloa kaikille tähän tuulivoima-infotilaisuuteen. Mikä nyt saatiin tässä sitten järjestettyä ja tässähän nyt oli tarkoitus katsoa nyt tätä tuulivoima-asiaa tällä lailla maa- ja metsäomistajan lähtökohdista ja sieltä puolen ja mitä siinä pitää sitten kaikkia huomioida ja mitä siihen liittyy. Joo. Ja syy, miksi tämä nyt tämmöinen tilaisuus järjestettiin, niin tietysti tämä on nyt tähän aktivoitunut tässä Pohjois-Pirkanmaallakin, kun täällä näitä tuulivoimahankkeita on nyt alkanut tulemaan ja suunnitelmia ja osa on sitten vähän edennyt pidemmällekin ilmeisesti täällä, ainakin täällä Virtain päässä ja lähinnä niin kuin se tiedon tarve nyt on maanomistajilla tietysti iso, että kuinka tämmöisiin suunnitelmiin ja sopimuksiin ynnä muihin pitäisi sitten suhtautua, jos niitä tullaan esittämään ja tarjoileen, että sen takia tätä nyt lähdettiin niin kuin järjestämään tässä ja oli hienoa, että nyt saatiin sitten MHY Pohjois-Pirkan ja TK Pirkanmaan kanssa nyt sitten yhdessä tämmöinen tilaisuus järjestettyä ja nyt on hyviä asiantuntijoita sitten paikalta, jota kuullaan nyt näistä kriittisistä asioista enempi ja tietysti on sitten mahdollista kyselläkin, että niin kuin tämmöisellä pohjalla tässä on tarkoitus ollut lähteä ja tosiaan mähän nyt olin Juha Koro ja täältä MTK Virtain yhdistyksen puheenjohtaja ja sillä lailla olin laittamassa nyt tätä sitten liikkeelle tätä tilaisuutta, että mun puolesta nyt voidaan sitten katsoa tilaisuus avatuksi ja Visa rupeaa jakamaan sieltä sitten eteenpäin. Oikein hyvä. Kiitoksia Juha ja mennään ihan muutama tämmöinen käytännön juttu tähän ennen kuin toi Leena aloittaa, niin sammuttakaa kaikki kameranne ja pistäkää mikrofonit kiinni siellä olin kyllä, pyrin sulkemaan kaikkien mikrofonit, mutta tuossa ainakin yhdellä näyttää olevan kamera päällä, niin se tulee tuohon, ei nyt isoa haittaa ole, mutta Ari Heiskasella näyttää olevan kamera päällä, vaikka ei sitä mitään näy, mutta se tulee kuitenkin niin kuin kuvasignaali tänne, niin me ei pystytä täältä kameraa sulkemaan, niin ootko ystävällinen, laitat kameran pois päältä. Hienoa, niin se ei tule tuohon näin. Ja tosiaan niin tämän päivän agenda on sellainen, että Kristeri Leena, meidän huippuasiantuntija, onko nykyinen vai kuinka se on, koska sä otat sen MTK:n päälakimiehen tehtävän niin kuin hanskaas, mutta sut on semmoiseksi nimitetty, lämpimät onnittelut täältä vielä kerran ja käyt lävitty tätä nimenomaan maanomistajan näkökulmaa näihin tuulivoima niin myllyihin kuin sitten se niin kuin tavallaan siitä näkökulmasta, että mitä se tarkoittaa, kenen maalle se tulee, kuka on sinne niin kuin se hyödyn saaja, mutta sitten myöskin menee toistepäin, eli aika monihan niin kuin maanomistajasta tulee sen olemaan sen niin kuin haitan saaja siinä, eli sähkölinja tai tielinja tai maisemahaittelu kuin vastaava, niin tämmöiset näkökulmat tässä käydään sitten ihan reilusti läpi. No, Leenan kanssa noin suurin piirtein puhuttu, että noin tunti menisi tähän aikaan, mutta se on ihan kysymyksistä kiinni, että miten väki sitten haluaa kysyä. Tänne on etukäteen tullut jokunen kysymys mulle, mutta ne on, mä uskoisin niin, että ne tulee jo valmiiksi tuossa Leenan esityksessä. Ne oli kuitenkin sillä lailla niin kuin semmoisia perusasioita, mutta että voidaan nyt sitten vielä katsoa tuossa esityksen päätyttyä.
Ja sen jälkeen on Katajamäen Harri, MHY Pohjois-Pirkan toiminnanjohtaja, niin kertoo sitten, että mikä on metsänhoitoyksikön rooli näissä eri tilanteissa, mitä maanomistaja voi tehdä, minkälaista apua. Ja sitten päivän päätössanat vetää Kriipun Mikko kenttäpäällikkö Metsälinjalta täältä meidän studiosta. Ja me yritetään täällä katsoa sitten noita kysymyskäsiä sun muita tuon Leenan puolesta, ja mä keskeytän sut Sanna sitten sopivaan kohtaan, tai jos itsekin huomaat, että olisiko nyt tähän kohtaan hyvä kysyä jotain, niin voidaan hyvin niin tehdä, niin mennään sillä suhteellisen luontevasti. Semmoinen havainto sitten vielä, että niin kuin tuossa kutsussa ja ilmoittautumisessa oli, niin tilaisuus tallennetaan, että kaikki tavallaan mitä tässä kysytään ja kun mitä ihmisten nimiä tuossa näkyy, niin ne siinä tallenteessakin sitten näkyvät, että niitä me emme sieltä sitten pois saa. Mutta tallenne ei mene tämmöiseen yleiseen nettijakeluun, vaan että siinä on sitten linkki, mitä voidaan sitten katsella, että tämä ei pitäisi mistään Facebookissa tai mistään tulla sitten vastaan. Mutta näillä sanoilla, niin hieno homma, että saatiin sut Leena tähän linjoille. Tämä on tärkeä aihe ja varmasti tulee lisääntyyn, kun tietää sen, että mitkä meidän Ukraina-siirtymät tulee olemaan tämmöiseen tässä energia niin kuin Venäjän riippuvaisuudesta poistumiseen, niin varmaan tulee tuulimyllyjä ja paljon, monta kymmentä tuhatta megawattia tullaan varmaan tekemään tässä parin 3, 4, 5 vuoden sisään. Ei muuta, ole hyvä Leena. Kiitoksia Visa ja terve kaikille. Mä voin tuosta ottaa tuon esityksen esille. Tämä on hyvin lyhyt. Mä ehkä enemmän, nyt varmaan näkyy teen, enemmän puhun kuin nyt näihin kalvoihin sitten tukeudun. Tuulivoima teemana tänään. Mehän ei olla MTK:ssa sinänsä koskaan niin kuin puolesta eikä vastaan, että lähtökohtaisesti maanomistajat päättää, mitä heidän maillaan tapahtuu, mutta ollaan tietysti oltu tosi aktiivisia tässä tuulivoima-edunvalvonnassa, että silloin reilu 10 vuotta sitten, kun toimiala alkoi Suomeen rantautumaan, niin meininki oli vielä tätäkin päivää villimpää, ja silloin MTK oli hyvin aktiivisena sitten luomassa sopimuskäytäntöjä ja hyvin pitkälti näiden MTK:n ajatusten mukaan on ruvettu sitten tuulivoimavuokrasopimuksia tekemään. Toki tähän niin kuin yli 10-vuotiseen taipaleeseen tuulivoiman rakentamisen kanssa niin mahtuu satoja ja satoja sopimuksia, jotka on minunkin kautta kulkenut, niin sen aina tuon esille, että en ole yhtään sellaista sopimusta nähnyt, jonka olisin itse allekirjoittanut siltä seisomalta. Että kyllä niissä on paljon neuvoteltavaa, ne on pitkiä sopimuksia, niin kuin ihan fyysisesti paljon paperia, plus sitten, että ne on pitkäaikaisia, sidotaan tosi pitkäksi aikaa alue yhden toimijan käyttöön, ja siellä on paljon asioita, jotka täytyy huomioida, ja mikään kiire näiden sopimusten kanssa ei tietenkään ole, että jos siellä ollaan sopimassa yli 40 vuodeksi aika usein maankäytöstä, niin voi aivan hyvin käyttää muutaman kuukaudenkin siihen järkevään sopimusneuvotteluun. Ja meillä on tosi monen tyyppisiä toimijoita tällä hetkellä tämän asian äärellä, ja niin kuin Visa tuossa sanoi, niin me tullaan näkemään vielä aivan ennennäkemättömät määrät tuulivoimarakentamista, että josko sitä nyt on jo todella paljon, meillä tehdään noin 200 voimalaa vuosittain tällä hetkellä, niin tämä kiihtyy. Tälle vuodelle on jo tulossa enemmän, ja nämä tietysti tarkoittaa valtavan paljon sopimuksia, ja jokaisesta tuulivoimala-hankkeesta sitten tehdään myöskin se lunastustoimitus, jossa se sähkö kantaverkkoon sitten saadaan. Ja tietenkin myös kantaverkkoa täytyy vahvistaa kovastikin, jotta tämä kaikki hajautettu energia saadaan verkkoon. Ja totta kai tämä nykyinen maapoliittinen tilanne tulee myöskin vaikuttamaan tähän ja entisestään kiihdyttämään tuulivoimarakentamista. Tullaan näkemään hyvinkin voimakas vihreä siirtymä energiapuolella, ja
tällä hetkellä tuulivoima on ehdottomasti se ykkönen, ja sitä tullaan eniten tekemään. Toki tuolta aurinkovoima nyt kovasti tekee tulemistaan Suomeen, ja monia hankkeita on jo nyt käynnissä, ja siellä on ihan samanlainen tilanne kuin oli tuulivoiman osalta vielä silloin 10 vuotta sitten, että kaikki sopimuskäytännöt ja muut täytyy niin kuin luoda, ja MTK on oltava siinä aktiivinen nyt heti ensimetreet lähtien. Mutta tänään me puhutaan tuulivoimasta, ja niin kuin sanoin, niin ei sinänsä oteta kantaa, että mihin tulee tai tuleeko, ja jäseniä neuvotaan ihan molemmista näkökulmista, että sanoisin, että minulta enemmän kysytään kommentteja näihin sopimuksiin ja apua sopimusneuvotteluihin ja niihin liittyviin yksityiskohtiin, mutta kyllä paljon kysellään myöskin sitä, että miten voi hanketta vastustaa ja mitä mahdollisuuksia sillä puolella on. Ja niihin ihan yhtä lailla meiltä vastaukset kyllä löytyy. Mutta jos mä nyt lähden, kun tässä on nyt tunti varattu aikaa, ja todella toivon, että kyselkää sitten ja varmistelkaa, jos joku asia ei niin kuin tule selväksi, mutta ajattelin tässä tunnissa käydä kuitenkin vähän tätä hankkeen elinkaarta läpi ja myöskin sitten maanomistajille vähän neuvoja, mitä siellä pitäisi niin kuin tehdä näiden hankkeiden kanssa. Ja sitten loppuu vielä muutama sudenkuoppa, mihin niinku yleisimmin törmätään. Ja sitten vielä senkin jälkeen voidaan käydä kysymyksiä läpi, mutta olette aivan tervetulleita keskeyttämäänkin ja saa kysellä tässä puheen lomassakin. Mutta jos tuulivoimaa ruvetaan suunnittelemaan, niin tämä valmistelun kestoaika on aika pitkä, 4-6 vuotta. On niin kuin tuulivoimayhdistyksen tämänhetkinen arvio, ja tietysti jos näistä erilaisista vaiheista lähdetään valittamaan, niin se on aina vuosi lisää tuohon, että tämä näin niin kuin tapahdu hetkessä. Ja on ihan tyypillistä, että siitä kun allekirjoitukset laitetaan paperiin, niin menee 7-8 vuotta ennen kuin voimala käynnistyy, ja tämä täytyy tietysti huomioida siinä mielessä, että aika usein se malli on se, että vuokranmaksu alkaa vasta sitten, kun se voimala tuottaa sähköä. Että siinä saattaa olla hyvinkin pitkä aika, jolloin niin kun maanomistaja vuokranantajana ei hyödy siitä hankkeesta. Toki tähän on hirvittävän paljon muukinlaisia malleja, ja ehkä tämän tyyppiseen sopimukseen ei ainakaan ihan suorintaan kannata suostuakaan, mutta tämä on niin kun tärkeä huomioida, tämä pitkä alkuvaiheen elinkaari. Ja myöskin sit siinä, että monta kertaa lähestytään aikalaisen kiireen kanssa maanomistajia, että pitäisi nimet saada paperiin, niin se on ihan näennäistä se kiire. Tietenkin yhtiöt, vuokralaiset haluavat sitoa itsensä siihen alueeseen ja pestä kilpailijat pois sieltä, mutta mitään muuta todellista syytä sille kiireelle ei ole. No sitten kun ihan ensin lähdetään tietysti esiselvittämään näitä alueita, ja yhtiöt tutkii maakuntakaavojen aluevarauksia. Kaikissa maakuntakaavoissa ei ole otettu tuulivoimaa huomioon. Tutkitaan myöskin tämmöistä tuuliatlasta, tutkitaan maankäyttöä, missä on kulkee kantaverkko, mihin olisi niin kuin järkevää sijoittaa, mitkä olisi etäisyydet taajamiin asutuksiin ja näin poispäin. Että tehdään tällaista niin kuin jatkuvaa tarkkailua, että missä olisi potentiaalisia tuulivoima-alueita. Ja sitten kun sellainen sopiva alue löytyy, niin sitten lähdetään neuvottelemaan maanomistajien kanssa ja pyritään tekemään ne sopimukset. Ja sitten kun sopimukset on paperissa, niin lähdetään tekemään tarkempia tuulimittauksia, käynnistetään ympäristövaikutusten arviointimenettely, jos sitä siihen hankkeeseen tarvitaan. Ja sitten myöhemmin kaavoitus. Käytännössä melkein kaikki hankkeet tarvitsevat tuulivoimaosa yleiskaavan. Ja sehän on niin kuin hankelähtöinen kaava. Eli se toimija itse laatii sen kaavan. Kunta toimii siellä niin kuin taustalla ja lopulta hyväksyy tai hylkää sen kaavan, mutta hanketoimijavetoisesti niitä tehdään. Ja silloin tietysti ne hankkeet niin kuin näyttää myöskin siltä, kun se yrittäjä haluaa. Tästä on tullut jonkun verran kysymyksiä, että jos siellä on sitten maanomistajia, jotka eivät ole kiinnostunut tästä hankkeesta, niin onko heidän mahdollista saada silti tämän kaavoituksen yhteydessä niitä tuulivoimapaikkoja sinne mailleen, vaikka sitten tämä
tämä hanketoimija ei niitä sinne piirtäisi, niin käytännössä ei, koska miksipä se hanketoimija sinne omaa kaavaansa piirtäisi yhtään enempää niitä paikkoja, kun hän itse tarvitsee. No sen jälkeen, jos kaavoitus menee läpi, niin sitten haetaan tarvittavat luvat. Ja tämä on nyt se ensimmäinen kohta, missä sitten maanomistaja niin sanotusti päättää. Siellä pystytään sitä kaavoitusta toteuttamaan, on maanomistaja tehnyt vuokrasopimuksen tai ei. Eli kaavoitushan ei edellytä maanomistajan suostumusta, mutta se rakennuslupa edellyttää. Ja sitä varten on viimeistään oltava sitten se vuokrasopimus olemassa. Ja käytännössä kyllähän se kaavoitus on niin kallista ja aikaa vievää puuhaa, että ilman vuokrasopimuksia ei tietenkään siihen ryhdytä, eikä kunnissakaan katsota hyvällä, jos siellä ei ole tarpeeksi vuokrasopimuksia sille alueelle laadittu, niin kaava-aloiteoikeutta ei ihan hepposin perustein anneta näille hanketoimijoille. Siellä voi tarvita monenlaisia lupia ja tämä tutkimusvaihe on pitkä. Siellä voi mihin tahansa kohtaan se hanke tyssätä. Ja senkin jälkeen, kun siellä on jo tarvittavat luvat hankittu tai siinä ympäristössä ennen lupien hakemista tai sen jälkeen, niin voi tyssätä myös siihen, että ei löydy sopivaa rahoittajaa. Nämä on loppujen lopuksi valtavan suuria investointeja. Ne ei niin kuin ilman kunnollista rahoittajaa toteudu. Ja on ollut sellaisia tapauksia, että kaikki on niin kuin ollut valmista, mutta sitten on vienyt tosi pitkä aikaa, että on löytynyt sitä rahoittajaa, josko sitä sitten on löytynyt ollenkaan sen kyseisen toimijan toimesta. On ihan tyypillistä, että jossakin täällä hankkeen vaiheissa niin se homma myydään eteenpäin kaikkinensa. Meillä on hyvin erilaisia hanketoimijoita. Meillä on ihan tämmöisiä yhden ihmisen firmoja tai sitten meillä on isoja hankekehittelijäyhtiöitä. Sitten meillä on ihan energiantuottajayhtiöitä, jotka itse tekee sitä hankekehittelyä. On kovin, kovin monenlaista liiketoimintamallia tämän asian ympärillä ja siinä mielessä niin se hanke saatetaan niin kuin myydä monessa eri vaiheessa eteenpäin. Aika usein kysytään sitä, että voisiko tehdä sillä tavalla sopimukset, että maanomistaja voisi varmistua siitä, että omistus vaikkapa säilyy kotimaisessa omistuksessa tai että olisi vain kotimaisia firmoja, niin ei se käytännössä sillä tavalla toimi. Että täytyy aina muistaa, että sen hankkeen pitää olla myöskin niin kuin elinkelpoinen ja toteuttamiskelpoinen, että paljon näihin liittyy kansainvälisiä rahoituskuvioita ja toisaalta se yhtiö ei voi kyllä sitoa käsiään siihen, että se ei voisi sitten jatkossa fuusioitua jonkun toisen toimijan kanssa tai myydä sitä hanketta eteenpäin tai pilkkoa sitä osiin tai miten tahansa näin, että hyvin tyypillisesti tähän toimialaan kuuluu, että siellä paljon tällaista liikehdintää tapahtuu. Oleellista tietysti on tietää, että minkälaisen toimijan kanssa on niin kuin tekemisissä. Mutta toi ehkä nyt lyhykäisyydessään tuosta aikajänteestä. Siellä on tosi paljon vaiheita, joissa maanomistaja pääsee sitten myöskin niinku, kommentoimaan, jos ei ole siellä niinku vuokranantajan roolissa. Mutta se, mitä me ollaan täällä nyt monta vuotta jo neuvottu, niin on se, että maanomistajien pitää järjestäytyä. Et kun näitä yhteydenottoja alkaa tulla näistä hankkeista, niin on tosi tärkeää, että maanomistajat kokoontuu keskenään ja perustaa jonkunnäköisen neuvottelukunnan. Ja yleisesti se voi olla, että siellä on aktiiviset maanomistajat, jotka ovat halukkaita paneutumaan siihen hankkeeseen, niin ne ovat siinä mukana. Siellä voi olla metsähoitoyhdistyksen edustaja mukana. Siellä voi olla myöskin joku ulkopuolen asiantuntija, mutta tällainen neuvottelukunta kuitenkin käytännössä tarvitaan. Ja miksi se tarvitaan? Niin siksi, että siihen hankkeeseen liittyy niin paljon asioita, joista on tarpeen sopia, mitkä ei tule ilmi siinä vuokrasopimuksessa. Et jos siellä on niinku yleistä myötämielisyyttä sille hankkeelle ja halutaan niinku viedä sitä eteenpäin, niin tämä neuvottelukunta on todella järkevä muoto sitten viedä niitä maanomistajien huolien keskitetysti eteenpäin.
Tietysti neuvottelukunta tutustuu siihen neuvottelukumppaniin, tietää minkälaisen toimijan kanssa on tekemisissä. Meillä on todella hyviä hanketoimijoita, jotka eivät itse tuota sitä sähköä. Ei olekaan pidä niin kuin karsastaa sellaisia toimijoita. Ne ei voi sanoa, että ne olisi yhtään sen huonompia kuin sitten sellaiset toimijat, ketkä itse myöskin tuottaa sitten sitä sähköä, rakentaa itse sen tuulivoimapuiston. Mutta nämä on erityyppisiä kumppaneita, että pitää niin kuin tiedostaa ne erot, ne minkälaisista asioista on niin kuin, minkäkinlaisen toimijan kanssa kun mahdollista tai helpompaa sopia ja näin poispäin. No tarvittaisiin joillakin alueilla on sitten myöskin näitä toimijoita kilpailutettu ja on saatu ihan niin kuin useampia kiinnostuneita sitten vähän niin kuin tekemään vastatarjouksia ja näin poispäin. Se ei aina onnistu ja siinä on tietysti omat riskinsä, että sitten se ensimmäinenkin kiinnostunut häipyy sieltä alueelta, jos kokee sen liian hankalaksi, mutta on ihan onnistuneita kokemuksia näinkin päin. Ja ihan niinkin päin, että maanomistajat ovat itse aktiivisesti lähteneet tarjoamaan niitä alueita ja hakeneet tarjouksia ennen kuin kukaan on ollut kiinnostunut niistä alueista. No nyt tämän neuvottelukunnan sitten, kun se perustetaan, niin sen tehtävä on tietenkin sopia siitä, että niin kuin mä tuossa alussa sanoin, että en itse allekirjoittaisi yhtään sopimusta, minkä olen niin kuin nähnyt tarjottavan. Se on aina sen vuokraajan ensimmäinen näkemys siitä, että miten se hanke voitaisiin toteuttaa, mutta eihän siellä näy vielä niin kuin maanomistajan näkemykset, eikä siellä niin kuin näy sen kyseisen hankkeen yksityiskohdat. Niin siitä huolimatta, että minusta siellä olisi paljon neuvottelutarvetta, niin kyllä melkein jokaiseen hankkeeseen mahtuu myös niitä maanomistajia, jotka ovat nimensä siihen ensimmäiseen versioon jo alle laittaneet. Ihan samalla tavalla kuin joka ikiseen hankkeeseen käytännössä kuuluu myös niitä maanomistajia, jotka eivät halua sitä hanketta sinne alueelle, eivätkä tule allekirjoittamaan niitä sopimuksia. Paitsi tietysti niissä hankkeissa, joissa on niin kuin vähän maanomistajia, niin siellä saattaa olla sitten 100-prosenttinen peitto, mutta se on hyvin harvinaista. Yleensä on sekä vastustajia että sit niitä yliaktiivisia, jotka ovat jo heti laittaneet nimensä paperiin. Niin neuvottelukunta neuvottelee siitä, että sitä lopputulosta, jos se hanke etenee, niin sitä tarjotaan sitten kaikille. Eli tarjotaan myöskin niille maanomistajille, jotka ovat jo allekirjoittaneet sopimuksen. Tämä on toiminut ihan hyvin näin. Ei tässä ole niin kuin ollut käytännössä kauheasti ongelmia tämän kanssa. No toinen tehtävä on sitten jossakin prosessin vaiheessa käyttää asiantuntijaa ellei siellä sitten ole vaikkapa metsähoitoyhdistyksen asiantuntija mukana siinä neuvottelukunnassa. Ja hanketoimijat voivat aivan hyvin pyytää sitten tai kysyä, että ovatko he valmiita maksamaan tämän neuvottelukunnan käyttämän asiantuntijan palkkion. Aika usein he ovat halukkaita kustantamaan sen palkkion, mikäli siinä asiassa päästään sopimukseen. Todella tärkeää, että sen joku käy vielä läpi, joka on perehtynyt näihin kysymyksiin. No kolmas tehtävä on sitten neuvotella näiden liityntäjohtojen toteuttamisesta. Nythän meillä on sellainen tilanne, että jokaisesta tuulivoimapuistosta rakennetaan se liityntäjohto Fingridin määrittämään liityntäpisteeseen ja se johto on keskimäärin muistaakseni pikkusta vajaa olikohan se noin melkein 20 kilometriä, mitä se keskipituus on. Eli nämä on tosi pitkiä linjoja, toki siellä voi olla lyhyitäkin, mutta sitten on myöskin jotain, pisin taitaa olla 120 kilometriä, mikä on luvitettu sitten pelkästään sieltä tuulipuistosta Fingridin verkkoon. Eli sinne tulee pitkä, vähintään 110 kilovoltin voimalinja, avolinja ja siinä tietysti leveä johto aukeaa. Ja tässä on nyt viime vuosina kovasti aiheuttanut polemiikkia tämä tilanne, että nämä maanomistajat, jotka tekevät vuokrasopimuksen sillä tuulipuiston alueella, mihin se kaavoitus ulottuu, niin he saavat
saavat tuota vuosittaista vuokratuloa tietysti sitten siitä voimalasta, kun sitten taas nämä maanomistajat, jotka joutuvat sen liityntäjohdon ottamaan sinne mailleen lunastustoimituksen seurauksena, niin he eivät tästä vuosittaista korvausta pääse nauttimaan. Mikään ei estä näitä tuulivoimayhtiöitä sopimasta näistä korvauksista muutakin. Ja joitakin hankkeita on nyt jo ollut, missä sitten tämä liityntäjohtojen tämä maapinta-ala sisällytetään tähän vuokra-alueeseen. Ja silloinhan se kokonaispotti jakautuu sitten kaikille. Tämä on sellainen asia, että tämä ei oikein voi siellä vuokrasopimuksessa kauhean kattavasti niin kuin käsitellä, koska lähtökohtaisesti sen vuokrasopimuksen tekee eri ihmiset, eri maanomistajat kuin ne, jotka sitten myöhemmin, joille selviää, että se liityntäjohto kulkeekin sitten tietyssä kohdassa. Niin sen takia on tärkeää, että neuvottelukunta ottaa tämän asian puheeksi ja luo niin kuin pelisäännöt sen toimijan kanssa, että miten näiden maa-alojen kanssa menetellään. Mun henkilökohtainen näkemys on se, että se liityntäjohto aukeaa, mikä sinne sitten myöhemmin joudutaan raivaamaan ja rakentamaan, niin se on niin kuin haittana huomattavasti oleellisempi kuin sitten se haitta, joka tulee niille maanomistajille, joiden mailla sitä voimalaa ei ole, mutta he ovat siellä vaikutusalueella, heidän maansa ovat siellä vaikkapa sen tuulivoimalan melualueella. Et olisi oikeudenmukaista, että nämä vuokratulot jakautuisi sillä tavalla, että myöskin nämä johtoaukean maanomistajat pääsisivät nauttimaan siitä vuosivuokrasta. Ja tämä on nyt sellainen malli, jota kannattaa ehdottomasti viedä eteenpäin, että se yhtiö sitoutuu siihen, että tämä liityntäjohdon johtoaukea kuuluu siihen varsinaiseen vuokrasopimukseen. No sitten neljäs tehtävä on toki neuvotella tarkasti ja laadukkaasti sen sopimuksen yksityiskohdat. Sopimus on yleensä hyvinkin pitkä, pitää ymmärtää jokainen kohta, mitä siinä sopimuksessa sovitaan ja miksi sovitaan. Ja kyllä niihin on niin kuin aika helppo ollut saada muutoksia, että ei tämä ole muodostunut minkäänlaiseksi sanelupolitiikaksi. Et kun ymmärtää ne tietyt reunaehdot, mistä asioista voidaan sopia, että niin kun se hanke on elinkelpoinen ja toteuttamiskelpoinen, niin kyllä siellä voidaan hyvinkin paljon muutoksia niihin ensimmäisiin versioihin tehdä. Ja sitten tämä on toimialana sillä tavalla miellyttävä, että operoidaan suoraan sen vuokralaisen kanssa, että ei ole mitään sellaisia niin kuin välikäsiä, että meillä ei ole valtuuksia neuvotella. Että totta kai neuvotteluvaltuudet on ja niitä pitää kyllä niin kuin käyttää hyväkseen. Ja yksi iso asia, mitä tämä neuvottelukunta voi tehdä, niin on sopia myöskin siitä, että miten ne vuokrat jakautuu. Eli jos ajatellaan sitä tuulivoimalan tavallaan sitä niitä erilaisia skenaarioita, mitä voi tapahtua, niin noin 80% näistä vuokrasopimuksista ja näistä hankkeista, mistä tehdään vuokrasopimukset, niin 80% ei toteudu. Eli ne kaatuu jossakin vaiheessa. Niin onko sellainen tilanne, että se hanke ei toteudukaan, niin kuitenkin niin kuin maanomistajalle järkevä. Että kannattiko niin kuin lähteä siihen hankkeeseen mukaan? Mitä siitä jää käteen sen jälkeen, kun todetaan, että tämä sopimus nyt irtisanotaan ja tämä hanke ei toteudu? No sitten siellä on se skenaario, että voimala tulee maanomistajan maalle. Ja se tietysti on se rahakkain vaihtoehto. Sitten siellä on se vaihtoehto, että maanomistaja ei saa sitä voimalapaikkaa, mutta on siellä vaikutusalueella, joutuu ehkä ottaa tiestöä, infraa, ehkä jonkun muutaman paikan omille mailleen, mitä silloin jää käteen, tai sitten jos on niin kuin sen hankealueen ulkopuolella ja sitten onkin siellä liityntäjohdon alla maat, niin mitä silloin jää käteen. Eli nämä kaikki skenaariot pitäisi niin kuin huomioida, koska tämä toimiala on sellainen, että siinä kohtaa, kun vuokrasopimuksia tehdään, niin ei tiedetä, mikä se lopputulos tulee olemaan.
niin olisi tärkeää, että tämä neuvottelukunta miettii näitä erilaisia vaihtoehtoja ja tulee sellaiseen tulokseen, jossa niin kuin maanomistajat voi todeta, että kävi mulle miten vaan, niin mä olen tyytyväinen siihen lopputulokseen. Kun käytännössä sille vuokralaiselle on aika sama, että missä suhteessa se jakaa sitä vuokrapottia ja kenelle se sitä jakaa. Et se jaettava summa on todennäköisesti sama. Eli neuvottelukunta voi aika hyvin keskenään niin kuin miettiä sen, että missä suhteessa ja kenelle sitä pottia jaetaan. Yes. Nämä on nyt nämä syyt, minkä takia me suositellaan tätä neuvottelukuntaa. Ja on tärkeää, että siellä on niin kuin joku koko sen hankkeen elinkaaren, tämän suunnittelu elinkaaren ajan mukana. Ja me ollaan koulutettu tosi paljon väkeä nyt metsähoitoyhdistyksissä ja MTK-liitoissa ja näin, että kyllä varmasti apuja löytyy. No sitten nämä sopimuksen sudenkuopat. Niin kuin mä tuossa totesin, niin on vaan hyväksyttävä se, että siitä hankkeesta ei tiedetä juuri mitään silloin, kun näitä vuokrasopimuksia kerätään. Ja täytyy ymmärtää se, että tämä on todennäköisempää, että siitä ei koskaan tule mitään, kuin että siitä tulisi jotain. Ja nyt varsinkin, kun tämä vauhti on näin kauhean kova, meidän pitäisi olla hiilineutraaleja vuoteen 2035 mennessä, ja sitä varten niin myöskin tätä tuulivoimaa kovasti niin kuin tulee, niin näitä sopimuksia ja alueita varataan hirveästi. Niitä varataan reserviin, ja niitä varataan myöskin turhaan. Kaikkia hankkeita ei edes lähdetä hirveän aktiivisesti viemään eteenpäin, vaan on myöskin sellaista liikehdintää, että varaillaan alueita ja sitten tärkeysjärjestyksessä lähdetään niin kuin niitä tarkemmin tutkimaan. Ja tämän takia täytyy niin kuin ymmärtää se kokonaisuus, että jos se hanke on tällainen vaan reservi, niin silloinhan sieltä ei helpostikaan haluta maksaa mitään korvauksia ennen kuin se hanke toteutuu. Ja jos se on tällainen tilanne, niin silloin on erityisen tärkeää se, että siellä on maanomistajalla myöskin irtisanomisoikeus, jos se hanke selkeästi ei etene. Et mä oon niin kuin aina ajatellut sitä niin, että jos siellä maksetaan jotakin, vaikka se olisi pienempääkin vuokraa siltä selvittelyajalta tai jotain muuta korvausta, niin se pitää niin kuin sen hankkeen aktiivisena. Ja sille vuokralaiselle on niin kuin myöskin, sen intressissä on myös irtisanoa se sopimus, jos näyttää siltä, että tämä ei etene. Mutta jos ei siellä makseta mitään korvauksia, niin houkutus siitä, että sitä pidetään sitä hanketta siellä olemassa siltä varalta, että joku rahoittaja joskus kiinnostuu siitä, niin se saattaa olla tosi pitkiä aikoja niin kuin ilman mitään tuloja maanomistajalle. Eli täytyy niin kuin nähdä se, että se on kokonaisuus ja jollakin tavalla sitoa ne irtisanomisehdot siihen, että se hanke menee eteenpäin. Siellä haetaan kaava-aloite, oikeutta ja se kaavoitus menee eteenpäin ja niin kuin näin poispäin, ettei se niin kuin tyssää sitten johonkin kohtaan. Koska sitten taas, jos se hanke tyssää johonkin kohtaan, niin on aika todennäköistä, että sinne ei kukaan muukaan toimija tule. Eli sieltä voi löytyä taas ympäristöarvoja tai muita syitä, minkä takia sille paikalle ei voi rakentaa tuulivoimalaa. Tai sitten voi olla, että se kunnan tahtotila ei niin kuin ole riittävä, että ei haluta niin lähelle vaikka asutusta tai jostain muusta syystä se ei ole niin kuin paikkana sovelias tuulivoimalle, niin silloinhan sinne ei kukaan toinenkaan toimija sitten tule. Mutta sitten tietenkin voi olla myös tilanne, että ei löydy rahoittajia ja silloin se on tarpeen myydä sitten eteenpäin se hanke ja sitten voi olla, että sieltä jossain kohtaa sitten järkevä rahoittaja ja toimija löytyykin sitten sen hankkeen toteuttamaan. No sitten nämä yleensä on kertakorvauksella, mitä korvataan näistä kaikista infrasta, mitä sinne alueelle rakennetaan, sähköjohtoja, uusia teitten levennyksiä, puuston korvauksia, niihin täytyy kiinnittää huomiota,
kun on jokaisessa sopimuksessa on niin erilaiset mallit, että miten korvataan. Aika usein muuntamoista ja tuulimittausmastoista maksetaan myös vuosivuokraa. Ja tuon puuston osalta niin monta kertaa tarjotaan yhteismyyntivaihtoehtoa, mutta sitten taas toiset yhtiöt tarjoavat ihan niin kuin hehtaariperusteista korvausta, että kaikista siitä alasta, mistä puusto poistetaan, niin korvataan ruhtinaallisesti, jotta ei tarvitse sitten erikseen käydä niin kuin arvioimaan odotusarvoja, taimikon hoitokustannuksia ja muita tällaisia, että katsotaan, että se kertakorvaus on sen verran ruhtinaallinen, että se pitää sitten sisällään kaikki tällaiset kysymykset. Mutta toiset sitten ovat hyvinkin yksityiskohtaisia siinä, että halutaan sopimukseen, että hankitaan ulkopuolisen asiantuntijan arvio puuston arvosta ja korvataan sen mukaisesti. Että näissä on niin kuin variaatiota aivan valtavasti, ei ole mitään yhtä oikeaa tai yhtä mahdollista mallia, vaan kaikki mahdolliset mallit ovat käytössä. Ihan sama kuin siihen vuosivuokraankin liittyen, niin kaikki mallit on käytössä. On kiinteätä vuokraa, on tuottoon perustuvaa vuokraa, on takuuvuokraa, on voimalan kapasiteettiin sidottua vuokraa tai jotakin näiden yhdistelmiä. Ihan kaikki on käytössä. No yksi asia, mikä minua aina näissä sopimuksissa huolettaa, niin on se, että minkälaista muuta maankäyttöä siellä alueella sallitaan tulevaisuudessa. Että hirveän usein niihin kirjoitetaan niihin sopimuksiin, että metsästys ja kalastus ja maanviljely on sallittua. Se on aika rajaavaa, ja tietysti metsätalous myöskin sallittua. Se on aika rajaavaa, jos sopimus on kuitenkin tosi pitkä ja muutakin toimintaa saattaisi olla sille alueelle tulossa. Esimerkiksi aurinkovoima saattaa niin kuin olla kiinnostunut näistä tuulivoimapuistoista myöhemmin, kun niissä on jo sitä infraa sitten sitä energiatuotantoa varten olemassa. Onko maanomistajalla mahdollisuus vuokrata niitä samoja alueita sitten jollekin toiselle toimijalle? Tai jos maanomistaja haluaa itse ottaa maineksia sieltä alueelta tai rakentaa sinne jotakin sellaista, mikä ei häiritse sitä tuulivoimatuotantoa, niin kyllä kai näiden kaikkien toimintojen pitäisi lähtökohtaisesti olla mahdollisia, jos niillä toiminnoilla ei häiritä sitä tuulivoiman tuotantoa. Et se vuokralaisen oikeuksia ei saa rikkoa, mutta lähtökohtaisesti ei pitäisi sopimuksella niin kuin rajata ulkopuolelle sitä, että maanomistaja saattaa haluta muillekin tavoin kehittää sitä kiinteistöä. Ja tuossa kun mainitsin tuon maatalouden, niin se on sitten ihan oma erityisasiansa, että jos ollaan tuulivoimapuistoa suunnittelemassa tai tuulivoimaloita ylipäätänsä alueelle, joka on viljelykäytössä, niin silloin täytyy erityisen tarkkaan katsoa ne sopimuksen sanamuodot, että tukioikeudet säilyvät. Koska lähtökohtaisesti, kun tehdään maanvuokrasopimus, niin oletus on se, että hallintaoikeus luovutetaan sille vuokralaiselle. Ja se hallintaoikeushan on se erityiskriteeri, mikä pitää säilyä sille, joka on tuki oikeutettuna siellä. Että niissä sanamuodossa pitää olla sitten tosi tarkka, jos peltoalueelle tällaisia sopimuksia tekee, ettei se hallintaoikeus sieltä vahingossa sitten tule niin kuin sillä tavalla juridisessa mielessä luovutettua sille vuokralaiselle, että sillä olisi sitten vaikutusta maataloustukiin. No purkuvakuudet on semmoinen vakio teema, jota kovin paljon kysellään. Se on ehdottomasti asia, joka pitää ottaa huomioon, että mitä sitten tapahtuu, jos niin kuin pahin tapahtuu ja se vuokralainen ajautuu konkurssiin tai se häviää maankamaralta tai ei edes tiedetä, kuka se vuokralainen loppujen lopuksi on, jos sitä sopimusta on siirretty eteenpäin. Mitä tahansa. Mitä sitten sen jälkeen tapahtuu? Näkisin itse, että on häviävän pieni mahdollisuus siihen, että maanomistaja nyt joutuisi sitten korjaamaan näitä rakennelmia myöhemmin sieltä mailtaan pois. Ihan jo siitä syystä, että nämä on todella siis 10 miljoonien investointeja, jos riittääkään se raha. Että kyllä siellä on sellaisia rahoittajien taustalla, joiden täytyy sitten omaakin mainettaan miettiä, että en tiedä niin kuin Euroopastakaan mitään tapauksia, että olisi sitten jätetty niin kuin hoitamatta. Tai tietysti, jos on konkurssitilanteita, niin
sitten konkurssipesä jatkaa sitä toimintaa ja siellä sitten tehdään realisointia ja näin poispäin. Oli syitä mitä tahansa, niin siellä kuitenkin se mahdollisuus on olemassa, että näin pääsisi tapahtumaan ja ei löytyisi ketään, joka niitä laitteita korjaa pois sieltä ja sitten lopulta viranomaiset esittäisi vaatimuksen maanomistajalle, että maanomistajan on syytä tässä nyt sitten toimenpiteisiin ryhtyä. Ja tätä pientäkin riskiä varten, niin se on niin oleellinen niin kuin riski, vaikka olisi kuin pieni tahansa, että se täytyy niin kuin ottaa vakavasti ja sen takia on näitä purkuvakuuksia ruvettu näihin sopimuksiin laittamaan ja käytännössä tänä päivänä ne purkuvakuudet asetetaan, että ei ole niin kuin sellaista tilannetta, että joku toimija toteaisi, että meillä ei ole purkuvakuudet käytössä. Kyllä ne on kaikilla käytössä. Ja tässä on tietysti se haaste, että on mahdotonta arvioida, että minkä suuruinen se vakuuden pitäisi olla. Sekin tietysti riippuu siitä, että missä vaiheessa se purkaminen pitäisi toteuttaa. Että jos siellä on elinkaarta jäljellä vielä niin laitteella, niin todennäköisesti niillä on jälkimarkkinat. Mutta sitten jos ne on ihan loppuun kulutettuja, niin sitten se voi olla todella tämmöinen niin kuin purkamis- ja jätemaksu, mitä sieltä tulee. Ja sitäkin on vaikea arvioida sit pitkälle tulevaisuuteen, että mitä se voisi olla ja onko näillä laitteilla kierrätysmahdollisuuksia vaiko ei. Niin 100-prosenttisesti tätä ongelmaa ei pysty niin kuin taklaamaan, mutta purkuvakuudet on kuitenkin, ne on ollut semmoista 70-120 000 per voimala ja hyvin erilaisilla malleilla niitä sitten asetetaan. Yleensä se kerrytetään pikkuhiljaa johonkin rahastoon tai purkuvakuustilille tai johonkin sitten odottamaan, että se toiminta joskus päättyy. Mutta tietysti lähtökohtahan näissä hankkeissa on se, että vaikka ne sopimukset on määräaikaisia, niin jos sähköä jatkossakin tarvitaan, ne hankkeet on kuitenkin oletettavasti kannattavia vielä sen sopimuksen päättymisen jälkeenkin, niin lähtökohtaisesti ei ajatella, että ne tullaan sieltä sen sopimuskauden päätyttyä purkamaan pois, vaan lähtökohta on se, että sitten tehdään uudet sopimukset ja toiminta jatkuu. Et siinäkin mielessä niin se purkuvakuus on siellä niin kun, vakuutuksena olemassa ja se pitää niin kun olla siellä ja se riski täytyy tiedostaa, mutta siitä ei pidä niin kun tehdä liian isoa mörköä sitten kuitenkaan. No noista liityntäjohdoista jo keskusteltiinkin. Leena, etukäteen, siis tuli tuohon chattikenttään yksi kysymys, mutta että tähän tuli etukäteen tähän tavallaan jälkihoitoon liittyvä kysymys mulle, niin kun sanoit, että nämä tehdään käytännössä niin tämmöisellä tuulivoimakaavalla, niin kun puisto poistuu, voiko tästä kaavasta tulla sit joku sellainen rasite, että sille ei niin kun, se jotenkin haittaa maanomistajan toimintaa, tai että pitäisikö se ottaa huomioon, että se sitten sieltä kaavakin poistuu, että sieltä ei voisi niin kuin tulla tämän ajan kuluttua sitten semmoinen niin kuin ihme välitila, että se on kaavassa, se on tuulivoimaa, mutta sitten kumminkaan niin siellä ei ole mitään, sieltä on kaikki purettu pois, ja sä et pystykään sitä omaa niin kuin maatasi tässä mielessä kehittämään, tai ne maanomistajat, ketkä sillä kaava-alueella sitten ovat. Niin. Onko tähän mitään keinoa ikään kuin taklata tätä pois, että sopimuksessa laitettaisiin siihen semmoinen myöskin sille rakentajalle velvollisuus hoitaa se kunnan kanssa tai mikä se silloin sitten onkaan, niin se niin kuin kaavan purku myöskin tältä osin pois. Joo, kyllä mä oon tätä yrittänyt moniin sopimuksiin saada, että siellä, kun siellä todetaan, että kaikki kirjaamistoimenpiteet pitää hoitaa vuokrasopimuksen päätyttyä, niin kun poistaa kaikki kirjaukset kiinteistötietojärjestelmään ja muuten niin kun ennallistamistoimenpiteistähän sovitaan hyvin tarkkaan, että mitä siellä pitää tehdä, niin ihan hyvin sinne samaan syssyyn voitaisiin laittaa, että se kaavatilanne täytyy niin kun arvioida ja jos siellä on tarpeen poistaa se kaava, niin että se tehtäisiin sitten sen vuokralaisen kustannuksella. Mutta tietysti tilanteethan on kovin monenlaisia. Että
jatkuuko se toiminta sitten kuitenkin, onko se kaava siellä sitten kuitenkin niin kuin hyödyllinen. Ja sitten taas se, että minkälaista kehittämistä se kiinteistön omistaja sitten haluaa jatkossa tehdä, että onko se joka tapauksessa sellainen asia, että se tarvitsisi jonkun toisen tyyppisen kaavan sinne taustalle. Niin kun tuonne pitkälle tulevaisuuteen on niin vaikea ennustaa, että mikä sitten on järkevää, mutta tietysti olisi järkevää, jos sinne sopimukseen saisi sellaisen kirjauksen, että se kaavamuutos tehtäisiin sen vuokralaisen lukku, mutta käytännössä näitä ei ole kyllä juurikaan tehty tällaisia sopimuksia, että on mahdollista näin sopia, mutta sitoutuuko sitten se toimija siihen, niin en tiedä, koska kyllähän se kaavan purkaminenkin on itsessään kustannus, että eihän sitä kannata niin kuin turhaan tehdä, jos siellä on sitten joku, joka tekee sitten jo uutta kaavaa siihen päälle, että sittenhän se kumoutuu sieltä automaattisesti, mutta ainakin nyt lähtökohtaisesti metsätaloutta siellä nyt voi harjoittaa sitten, mutta se on ihan totta, että kaikki rakentamishankkeet sitten saattaa edellyttää uutta kaavaa tai sitten voidaan poikkeamisluvilla toimia siellä alueella, vaikka siellä se turha tuulivoimassa yleiskaava olisikin. Ei ole ihan nyt tämän kirkkaampaa vastausta sulle tähän laittaa. Mutta sitten silloin joo. Millaista ohjausta tuulivoimalla alueen valintaan antaa esimerkiksi YM tai muut kaavaviranomaiset? Joo, toi meluasia on kyllä kiinnostava. Siis meillä on olemassa tuulivoimalle ihan oma meluasetus ja sitä on noudatettava. Ja se asettaa tietysti etäisyysvaatimuksia sitten asuinkiinteistölle, vakituisille ja vapaan asuinkiinteistöille. Joskus on ollut tilanteita, että sinne tuulivoimala olisi tulossa niin lähelle jo olemassa olevaa asuinkiinteistöä. Silloin sen asuinkiinteistön käyttötarkoitus täytyy muuttaa. Näistä on sitten tiettävästi ihan hyviä korvauksiakin maksettu, jos siellä tällaisia yksittäisiä rakennuksia sitten on. Minkälaista ohjeistusta sitten annetaan, niin kyllä tämä nyt kuitenkin kaavoitus on kunnan monopolitehtävä, että kuntahan siitä sitten päättää, mihin niitä tuulivoima-alueita oman kunnan alueella voi tulla. Tiedän, että monissa kunnissa on lähdetty pohtimaan sit erilaisia reunaehtoja, että on kunnalla itsellään on visio siitä, että minne omalla alueella nämä hankkeet soveltuisi parhaiten. On tehty erilaisia päätöksiä esimerkiksi siitä, että mikä on etäisyys sinne lähimpään asutukseen, tästä meluasetuksesta huolimatta, että on tehty pidempiä etäisyysvaatimuksia, on vaikka kilometri tai 2 kilometriäkin saatettu päättää, että se on jo niin kuin indikaatio niille hanketoimijoille, että ei kannata lähteä edes yrittämään tämän lähemmäksi, että nämä on nyt nämä reunaehdot tämä meidän kunnassa. Jossain kunnissa on lähdetty ihan niin pitkälle, että on ainakin suunniteltu sitä, että kunta itse tekisi tällaisen koko kunnan kattavan tuulivoimakaavan, jossa se niin kuin määrittelisi ne potentiaaliset alueet, minne voidaan sitä kaavaa tuulivoimaa sitten niin kuin lähteä sijoittamaan. En tiedä, onko näitä nyt viety maaliin, mutta ainakin tällaisia suunnitelmia on ollut. Sitten meillä on tietenkin erilaisia etäisyysvaatimuksia. Meillä on esimerkiksi Väyläviraston etäisyysvaatimukset maanteihin ja rautateihin olemassa, joita on sitten niin kuin pakko noudattaa. Mutta ei ympäristöministeriökään varsinaisesti niin kuin ohjeista. Siellä on olemassa sellainen tuulivoima-ohjeistus kyllä, missä monenlaisia asioita käsitellään. Sitä ollaan mahdollisesti aloitetaan päivittämään sitä ohjetta, mutta ei ole tällaisia niin kuin yleisiä linjauksia siitä, että vaikkapa pyrittäisiin sijoittamaan melualueille. Noissa on tietysti se vähän ehkä haaste, että näitä mielellään halutaan sijoittaa aika syrjäisille alueille. Ne melualueet ei välttämättä ole kauhean syrjäisiä alueita, että siellä sitten se melun lähde on yleensä lentomelu ja lentokentän läheisyyteen näitä nyt ei varmaan lähtökohtaisesti haluta tuoda. Ja sitten toinen meluaiheuttaja on usein maantiet ja sielläkin on ne etäisyysvaatimukset sitten. Ja sitten ehkä kolmas sitten teollisuusalueille, mahtuuko sinne sitten, että ei näitä kyllä niin kuin lähtökohtaisesti olekaan teollisuusalueellekaan suunniteltu.
niin kuin isompia puistoja. Et yksittäisiä voimaloita, pienempiä hankkeita on kyllä tehty ihan asemakaavan avulla sitten olemassa oleville teollisuusalueille ja satama-alueille aika paljon. Mutta mitään tästä yleistä ohjeistusta ei ole. Et kunnissa näitä varmasti paljon pohditaan, että mihin omaan kunnan alueella halutaan sijoittaa. Ja sitten nämä hankkeet rupeaa olemaan niinku valtavan isoja. Ja sitten näissä kyllä vähän niinku rupeaa tulemaan sellaistakin niinku hajontaa näiden toimijoiden puolelta, että jotkut niin kuin näkee jo niin kuin suoraan, että tämä hanke on aivan epärealistinen. Että jos siellä niin kuin ruvetaan puhumaan jostain niin kuin, 100 voimalasta jollakin tuulipuistoalueella, niin eihän sellaisia niin kuin käytännössä, ei ne ole realistisia. Tai johonkin tiettyyn paikkaan pienempikin hanke, niin voi niin kuin jo suoraan todeta, että eihän tämä niin kuin kunapäivänä tule tänne toteutumaan. Että tämän tyyppisiä on ruvennut tulemaan, ja jonkun verran on sitten ollut jotain sellaisiakin niin kuin epärealistisia hankkeita niin kuin siitä näkökulmasta, että tarjotaan aivan poskettomia vuokratasoja. Et sitten joskus herää kyllä ajatus, että jos on liian hyvä tarjous, niin se todennäköisesti on myös liian hyvä. Että vähän hirvittää joidenkin osalta, että tuntuu, että jos niin kuin sellaisia hankkeita toteutuu, niin löytyykö niille sit oikeasti rahoittajia vai käykö siinä sit sillä tavalla, että ne tulee kuitenkin neuvoteltavaksi sitten uudestaan. Et sitten maanomistajat on kyllä hankalassa tilanteessa, jos ensin on luvattu hirveän hyviä korvauksia ja sitten myöhemmin sanotaan, että sovitaanpa uudestaan tai ei tule mitään tänne, niin sekään ei tietysti ole toivottavaa. Että tämä on, kun näitä toimijoita on niin monenlaisia, niin aika villilänsi, että siinäkin mielessä täytyy olla tarkkana, täytyy olla asiantuntemusta mukana niissä neuvotteluissa ja pitää niin kuin olla realisti. Pitää ymmärtää, että nämä ei ole niin kuin yksinkertaisia. Yes, no sitten. No jos nuo maanomistajan vastuut on myös sellainen asia, mitä monta kertaa melkein aina joudun kyllä kommentoimaan noissa sopimuksissa, että välillä halutaan maanomistajalle sälyttää vastuita kaikkien kolmansien osapuolten tekemisistä ja välillä halutaan sitten rajoittaa maanomistajan mahdollisuutta käyttää omaisuutta myöskin sen vuokra-alueen ulkopuolella. Eihän tällaisiin pidä niin kuin lähteä ollenkaan. Että jokainen huolehtikoon omista vastuistaan ja kun sovitaan jotain, niin sovitaan vaan siitä alueesta, mistä ollaan sopimassa, eikä lähdetä niin kuin sitomaan maanomistajan käsiä sit niin kuin sopimusalueen ulkopuolella. No maa-ainestenotto on myös sellainen, mistä on niin kuin jo riitoja saatu aikaiseksi, että millä tavalla se vuokralainen voi käyttää niitä alueella sijaitsevia maa-aineksia sen hankkeensa toteuttamiseksi ja maksetaanko niistä jotain korvausta. Et mitä tarkemmin asioista sopii, niin sitä todennäköisemmin niin kuin riidolta vältytään, että ne asiat on niin kuin mietitty jo siinä vaiheessa, kun niitä sopimuksia tehdään, eikä sit mietitä vasta riitelyn kautta myöhemmin. No verokysymykset on tietysti myöskin aina mietittävä, millä tavalla ne hankkeet kannattaa toteuttaa. Ja sitten, no sitten tietysti ne tilanteet, missä maanomistaja ei halua sitoutua siihen hankkeeseen, että aika usein sitten kysellään niin päin, että nyt täällä on jo tätä toimintaa rakennettu tai aletaan rakentaa, että onko mahdollista jälkikäteen päästä sitten niin kuin mukaan siihen hankkeeseen. No tästä olen aika paljon keskustellut näiden tuulivoimayhtiöiden kanssa ja kyllähän se lähtökohta on se, että jälkikäteenkin joo pääsee mukaan, mutta siinäkin on tietty tällainen raja, että jos siellä on joku maanomistaja, joka on hyvin hanakasti vastustanut hanketta ja vaikka valittanutkin jokaisessa asteessa, niin tällaisen kanssa he eivät kuulemma sit välttämättä halua sitten
sitten vuokrasopimusta jälkikäteenkään tehdä, mutta lähtökohtaisesti, niin jos siellä sitten on vaikutusalueella omat maat, mutta ei ole niin kuin lähtenyt siihen itse hankkeeseen aikaisemmin mukaan, niin kyllä niitä vuokrasopimuksia on sitten pystytty tekemään. Sitten tilanne on ihan eri niiden hankkeiden osalta, jotka on niin kuin jo vanhoja. Et jos niissä on niin kuin ne rahahanat tavallaan lyöty lukkoon silloin, sanotaan vaikka 10 vuotta sitten, kun on sopimukset tehty, niin niihin voi olla vaikeampi päästä mukaan. Tämähän on tämä perusongelma tässä, että niin kuin lainsäädäntö ei pakota, ei edellytä, että näille vaikutusalueen maanomistajille maksetaan yhtään mitään tai tehdään mitään vuokrasopimuksia. Nyt tätä on ruvettu jossakin kunnissa tätä meluasetusta tulkitsee sillä tavalla, että kaikki maanomistajat, joiden maat sijaitsee sen meluasetuksen alueella, niin heidän kanssa on oltava vuokrasopimukset, koska heidän maankäyttössä rajoittuu ehdottomasti, että hehän eivät saa sinne melualueelle sitten rakentaa mitään muuta tai hyödyntää sitä aluetta muuten kuin metsätaloutta. Että se on ihan järkevä tulkinta kunnilta, mutta ei tämä ole mitenkään yleinen tulkinta, eikä sitä niin kuin ole suoraan luettavissa sieltä meluasetuksesta, mutta tavallaan kunnat varmistelevat omaa selustaansa, ettei sitten tule mitään korvausvaatimuksia myöhemmin. Että tämän tyyppisiä on ollut, ja kunnista on myöskin sitten kyselty, että minkä verran pitäisi olla sitä vuokrasopimuspeittoa, että lähdetään sitä kaava-aloiteoikeutta edes myöntämään näille yhtiöille, niin ne on ihan hyviä kysymyksiä. Ei ole olemassa mitään niin kuin valmiita vastauksia, että ne pitää omassa kunnassa sit miettiä ja hankekohtaisesti tietenkin, että mikä on sellainen sopiva määrä, mutta avoimuus on tärkeintä, että näitäkin tapauksia on ollut, että kunnassa on myönnetty aloiteoikeus jollekin yhtiölle tietämättä sitä, että joku toinen yhtiö on tehnyt jo vuokrasopimukset maanomistajien kanssa, että kyllä näissä niin kuin pitää tuon maanomistajien neuvottelukunnankin olla sillä tavalla hereillä, että kunta otetaan mukaan niihin neuvotteluihin ja kaikki tietää, missä mennään, ja kortit on niin kuin avoimena, että eihän niiden sopimusten sisältöön tarvitse välttämättä kaikille kansalaisille avata, mutta että se hanke on niin kuin kaikkien tiedossa ja nämä perusperiaatteet. Joissakin tapauksissa kunnat ovat jälkikäteen pystyneet kyllä vaikuttamaan myös siihen, että vaikkapa näistä liityntäjohtojen lunastuksista, niin että niistä sitten täytyy tehdä erikseen vuokrasopimukset maanomistajien kanssa. Et siinäkin mielessä kunta on niin kuin tärkeä kumppani siellä. Yes. No nytten, kerropa Visa, oliko siellä muitakin kysymyksiä, mitä ei tullut tässä vielä katsella? Joo, täällä tuli tämmöinen, otetaan varmuuden vuoksi vielä sitten, täällä tuli siis etukäteen, eli haluaisin tietää, onko maanomistaja velvoitettu luovuttamaan kautta vuokraamaan kautta myymään maa-alueitaan tuulivoimaloiden käyttöön tuulivoimasiirtolinjat huoltotiestä. Mikäli tämmöinen velvoite luovuttamiseen kautta vuokraamiseen kautta myymiseen on, niin mihin se perustuu? Voiko maanomistaja vain todeta, en anna maatani mihinkään käyttöön? No niin, tämä on ihan tyypillinen kysymys. Siis se raja menee siinä, että maanomistaja päättää, tuleeko hänen mailleen voimalaa vai ei. Mutta muiden asioiden osalta tämä on rajoitettu, tämä päätösvalta. Eli se voimalan tarvitseva rakennuslupa, sitä ei voi myöntää ilman maanomistajan myötävaikutusta. Mutta sitten kaikki, mitä siihen liittyy, siihen hankkeeseen, on se sitten tiestöä, sähkölinjan rakentamista, muuntamon rakentamista, maakaapelin sijoittamista, niin näihin on mahdollista käyttää sitten erilaisia pakkosijoitusmenettelyjä, että tietoimitus voi tapahtua vastoin maanomistajan tahtoa. Pakkosijoituslupia voidaan joutua myöntämään maakaapelin osalta tai sitten ihan lunastuslupa sit myöskin isompien linjojen osalta tai muutamoiden osalta. Tietenkin siellä on aina niin kuin se kysymys, että jos lähdetään niin kuin pakko toimenpiteisiin, että onko siellä sit yleisen tarpeen vaatimus olemassa tai miten se tiestö sitten jostakin kauttahan se tietäytyy niin kuin saada sinne jokaiselle voimalalle. Että
siellä on mahdollisuuksia vaikuttaa siihen, että ne ei tulisi sellaisen maanomistajan maille, joka niitä ei niin kuin missään tapauksessa halua. Mutta ei ole mitään absoluuttista oikeutta kieltää. Että jos mitään muuta järkevämpää reittiä ei ole olemassa, niin kyllähän ne sitten pakolla pystytään toteuttamaan. Toki niistä korvaukset maksetaan, että ilmaisiksi ei tietenkään kenenkään tarvitse luovuttaa mitään, mutta näin tämä menee, että siellä on sitten erilaiset toimitusmenettelyt, joiden avulla voidaan sitten tarvittaessa myös pakolla toteuttaa näitä hankkeita, tämmöisiä liitännäiskysymyksiä, mitä tähän puistoon liittyy. Tähän oikeastaan jatkokysymys, että jos sillä alueella tämä neuvottelukunta sopii vaikka diametrin hinnan tai kaapeli maahan kaivetun hinnan, niin, niin miten tämmöisessä pakkotilanteessa, niin käytetäänkö silloin ikään kuin sitä neuvottelukunnan hintaa, vai onko se sitten selvitysmies, joka määrää sen hinnan sitten, että no se on tämä ja tämä. Ei ole varmaan tullut vielä vastaan yhtäkään, mutta että voisi kuvitella, että siinä tämmöinen niin kuin tulee muillekin mieleen kuin muulla. Joo. No tietenkin se, mä sanoisin nyt niin kuin näin päin, että jos sinne tulee tuulivoimatoimija, ja se on niin kuin oikeasti tulossa, ja ollaan niin pitkällä, että joudutaan pakkomenettelyyn näissä kysymyksissä, niin todennäköisesti se kyllä ajattelee siinä vähän sitä omaakin mainettaan ja sitä yleistä hyväksyttävyyttä, että hän siellä alueella on. Että kyllä se varmaankin lähtökohtaisesti tarjoaa sitä korvausta, minkä se on maksanut niillekin maanomistajille, jotka ovat hyväksyneet niin kuin ne sopimukset. Että kyllähän sopimuksilla päästään huomattavasti parempiin korvauksiin kuin, niin kuin lunastustoimituksen kautta. Varsinkin näissä tuulivoimahankkeissa, että jos on niin kuin vähänkään järkevä toimija, niin kyllä mä näkisin, että se tarjoaa vähintään sitä, mitä tarjonnut muillekin. Mutta tietysti tähän ei niin kuin laki pakota, että kyllähän sitten jos se toimitus toteutuu, niin toimituskuntahan siellä sitten niin kuin käyvän korvauksen lopulta määrittelee, jos ei siitä ole muuta sovittu. Mutta pitäisin kyllä aika selkärangattomana, jos sitten sen taakse mentäisiin, että kyllä nämä on investoinnit tehneet ja laskeneet varmasti niin kuin nämä korvaukset ihan niiden sopimuskorvausten mukaisesti, että tuskin siitä jää sitten kiinni. Täällä on Pentti Tikkasella kysymys, niin Pentti, ole hyvä. Niin. No joo, sä jostain mun nimenikin näit. Niin jos se tulee tonne mulle tuohon sivuun, niin ole hyvä. Joo. Muuten on hankala kysyä, että kuka puhuisi, jos ei näkyisi yhtään tunnetta. Todella hieno asia. Nyt oikeastaan tämä alustus nyt ei kauhean innostavaa ollut tämän tuulivoiman suhteen, mutta se, että nyt jos mä olen oikein ymmärtänyt, niin se suuri ongelmahan näissä on näiden siirtolinjojen, johtolinjojen kohdalla, ja olenko oikeassa vai väärässä, kun minä muistelisin sellaista asiaa, että tässähän odotettiin itse asiassa energialaki, kun sitä uusittiin, että se olisi ottanut tähän vähän kantaa, mutta sehän ei ottanut siihen kantaa, mutta myöskin EU-tasolla kannetaan paljon huolta siitä, että turvattaisiin tavallaan ikään niin kuin kolmannen pääsyn tämmöisiin verkkoihin, olkoon sitten mistä verkosta tahansa, mutta esimerkiksi niin kuin sähköverkkoonkin, ja koska tämähän on ihan oleellisen tärkeä juttu, että jotenkin se niin kuin fiksulla tavalla hoidettaisiin se homma, että miten se noin kohtuudella, koska nythän se on tilanne on se, että sehän voidaan tietysti pakko lunastaa se verkkoalue ja siitä saa suhteellisen huonon korvauksen. Mutta joka tapauksessa niin tämä vaatisi ymmärtääkseni hiukan niin kuin tämmöistä kokonaisvaltaisempaa tarkastelua, ettei se jää niin kuin tämmöisestä asiasta kiinni, koska mehän eihän sitä pääse niin kuin mihinkään. Me tarvitaan tuulivoimaa ja kaikki edut on niin kuin sen puolella. Mitä on juristi mieltä tästä EU-kuviosta? No joo, toivottavasti en nyt niin kuin lannistanut tässä. Meillä on hirvittävän paljon hyviä hankkeita, jotka on toteutunut ja ihan hyviä sopimuksia on pystytty tekemään. Ei siinä niin kuin mitään. Tätä nyt on yritetty monelta eri suunnalta nyt taklata tätä liityntäjohtojen korvattavuuskysymystä. Ja
kyllä se niin kuin loppujen lopuksi kulminoituu siihen, että sopimuksilla päästään kyllä niin kuin parhaisiin korvaustasoihin ja lopputuloksiin. Meillähän tuo lunastuslain uudistus on ollut pitkään vireillä Suomessakin täällä, ja siihen on sitä 15% korotusosaa nyt kaavailtu, mutta se yhä edelleen olisi sitten kertakorvaus. Et kyllä meillä on nyt kokemusta siitä, että myöskin näitä vuosivuokria on niin kuin lähdetty maksamaan. Toki se lunastuslain uudistus olisi niin kuin tärkeä tässä yhteydessä, että sen verran isot on nämä volyymit, että tasautuisi vähän se, että ketkä on sitten niitä haitankärsijöitä, että saataisiin sitten maanomistajille vähän parempaa siivua. Toinen kysymys on kokonaan niin kuin se, että me tällä hetkellä niin kuin yhteiskunnasta puuttuu tällainen palikka, jossa näitä liityntäjohtoja koordinoitaisiin. Eli kun meillä tulee aika vierekkäin lähelle toisiaan näitä tuulivoimapuistoja, niin meillä ei ole mitään tahoa, joka niin kuin määrittelisi ja pakottaisi tavallaan yhdellä liityntäjohdolla tuomaan sitten sen energian sinne kantaverkkoon. Ja käytännössä nämä investoinnit vedetään niin tiukalle, että jokaisesta puistosta rakennetaan oma linja. Ja tämähän on aivan tarpeetonta maankäyttöä. Ja tähän meillä ei niin kuin ole tällä hetkellä minkäänlaisia pelimerkkejä olemassa. Tämä on nyt ollut tosi haastavaa tämä niin kuin tämän korvauspuolen ja näiden niin kuin järkevien toimintamallien kehittäminen sen takia, että meidän hallitusohjelman ainoa linjaus tähän asiaan liittyen on se, että siirtohinnat eivät saa nousta. Ja mikä tahansa tällainen uusi kustannuserä, että jos me ruvettaisiin vaatimaan, että täytyy vaikka käyttää yksiä johtokäytäviä ja täytyy aina vaan niin kuin nostaa korkeutta eikä saa laittaa toista linjaa toisen viereen, niin ne on niin kuin rahassa mitattavia ja ne kyllä sinne siirtohintoihin sitten valuu. Tämän takia niin kuin meillä ei ole päättäjät ollut kauhean innostuneita tekemään mitään muutoksia tämän asian suhteen, mutta toivottavasti jossakin vaiheessa kuitenkin saadaan. Ja nythän meillä on tämä tuulivoimalakialoite, se ei ole sisäänteikon aloite, on ihan kansalaisaloite, kansalaisten tekemä tuolla kansalaisaloitepalvelussa, että kyllä tähän niin kuin monet tahot haluaisi tähän niin kuin selkeämpiä pelisääntöjä. Ja näitä toki mekin täällä niin kuin kannatetaan, mutta tällä hetkellä tilanne on kyllä se, että me joudutaan odottelemaan seuraavaa hallitusta kyllä, että tässä on nyt tällä hallituksella vähän toisenlaiset intressit ja muutkin niin kuin vaikeimmat asiat tässä tällä hetkellä tapetilla. Hyvä. Tehdäänkö sillä, että täällä on kaksi niin kuin puheenvuoropyyntöä. Otetaan ne peräkkäin ja sä vastaat sitten siihen, että aletaan päättelemään tätä kohtaa. Ja jos nyt joku nopea kysymys siellä vielä on, niin otetaan se sitten samaan. Mutta siellä on ensimmäisenä Juha ja ei ole muuta mainintaa, mutta puheenvuoropyyntö. Mutta Juha, ole hyvä. Joo, Salin Juha, terve. Ilmeisesti minun vuoro kaiketikin oli. Niin, tämmöisenä heittona pohdintana muidenkin mietintä myssyyn näistä infran alle jäävistä maa-aluekorvauksista, niin mun mielestä aika hyvä markkinahintainen keino tähän olisi niin kuin tuulivoimayhtiön tai verkkoyhtiön niin tarjota esimerkiksi yhteismetsäosuuksia vastaavalle alalle, mitä tähän infran alle jää. Toki se vaatii sen, että näiden yhtiöiden pitäisi hommata niitä osuuksia itselleen, en tiedä onko se mahdollista, mutta siinä olisi sellainen markkinaehtoinen keino siihen korvaamiseen. Minun mielestä voisi olla hyväkin ja toimiva systeemi. Kiitos Juha, ja sitten otetaan seuraavan Reijo Koskela, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kiitän erittäin hyvä ja realistinen esitys on ollut teillä nyt tämä, että se ainahan se tulee sen juhlan jälkeen arki, ja nyt tässä pikkusen on sellaista määrätynlaista hypetystä tämän asian. Vähän niin kuin villin lännen kultaryntäystä on menossa, ja tämä on äärimmäisen juridinen ja maanomistajien oikeuksia kosketteleva asia. Mutta kysymys on sellainen, että niin kuin kunnan kannalta, kuntapäättäjänä, niin mikä on ne vähimmäiset vaatimukset, mitkä niin kuin pitää kunnan ennen kuin tätä kaavoitealoitetta otetaan käsiteltäväksi, niin mitkä niin kuin teidän mielestä pitää olla niin kuin
kontiksessa. Esimerkiksi tähän tämä neuvottelukunta tuntuu äärimmäisen järkevältä asialta. Siinä saadaan niin kuin toisenlainen vastine kuin se joku ison yhtiö isäntä tulee sitten siinä vaatimaan niitä lupia, niin tämähän on niin kuin, se saadaan porukalla niin kuin pohtia. Olisiko esimerkiksi tämmöinen neuvottelukunta edellytys olla ja että mitä tässä niin kuin tarvitaan, että ensinnäkin nämähän on niin kuin maanomistajien välisiä, kai ne nyt valtakirjat esittää sitten niistä sopimusalueistansa, mutta mitä niin kuin vähintään pitää olla, että te lähtisitte kaavoittamaan, taikka niin kuin tämä teidän lakimies niin lähtisi kaavoittamaan tämmöistä aloitetta viemään niin kuin eteenpäin. Että tämmöinen on kysymys. Kiitoksia. Hyvä, kiitoksia. Ja mulla on itselläni yksi kysymys tähän loppuun vielä lyhkäinen. Voidaanko vuokrasopimus näistä tuulivoima-alueista sitoa esimerkiksi sähkön siirtohinta, että se nousee samassa suhteessa? Semmoisiakin on esitetty ja tiedonnut on meidän. Mikrofoni ei ole Leena sulla päällä. Hyvä, kiitos kun sanoit. Joo, ensin oli toi yhteismetsäosuudet. Joo, tämä on noteerattu oikein hyvä aloite, ja miksei tämän tyyppisiä niinku ratkaisuja voi niinku toteuttaakin. Ja esimerkiksi Fingridkin omissa hankkeissaan niinku joo, pitävät ihan, että ilman muuta kaikki tällaiset uudet avaukset on järkeviä, niitä pohditaan. Niissä on ainoastaan sit niinku se haastava puoli, että ne ei niin kuin voi olla osa lainsäädäntöä, että nämä on niin kuin kaikki tällaista niin kuin ylimääräistä, mitä voidaan sitten tarjota, jos se maanomistaja haluaa tällaista mallia ottaa vastaan, että sitten niin kuin helposti tullaan siihen, että kohdellaanko sitten kaikkia tasapuolisesti, että jos joku ei halua jotain yhteismetsäosuuksia, niin mitä hän sitten saa tilalle, että näitä varmasti niin kuin kaikki toimijat mielellään tutkii, mutta näitä joutuu miettimään myös tästä näkökulmasta. No sitten oli kysymys tuosta, että mitä vähimmäisvaatimuksia siihen kaavoitukseen tarvitaan. Mä oon jonkun verran kouluttanutkin niin kuin kuntapäättäjiä tästä teemasta, ja se ei ole ihan niin kuin lyhyt koulutus ollut sitten. Että ehkä mä tällä lyhyesti voisin niin kuin sanoa, että ensinnäkin kunnassa täytyy niin kuin olla se selvitetty, että halutaanko meidän kuntaa tuulivoimaa, ja jos halutaan, niin mihin sitä halutaan. Et tällaiset niin kuin peruskysymykset täytyy olla niin kuin selkeinä, ja sitten kun joku lähestyy siihen kaava-aloitehakemuksella, niin siellä sit voidaan esittää erilaisia reunaehtoja. Tietysti täytyy turvata niin kuin oma selusta, ettei kunnalle tule sit mitään maksuja tai muita velvoitteita, jos siinä jotakin tapahtuu. Tai joudutaan epäämään myöhemmin se aloiteoikeus. Sitten siellä tietenkin voidaan ottaa kantaa siihen, että millä tavalla maanomistajia on niin kuin, saatu mukaan siihen. Miksei tätä neuvottelukuntaakin voi asettaa vaatimukseksi, mutta siinäkin neuvottelukunnassakin on haasteita, koska eihän kaikki maanomistajatkaan halua sille valtakirjaa antaa. Et jotkut saattaa haluta kuitenkin neuvotella itsenäisesti. Näitäkin on nähty, ja no sitten siellä on usein myöskin vaatimuksia tästä avoimuudesta, että pitää järjestää julkisia tilaisuuksia, pitää tiedottaa muillekin kuin maanomistajille, pitää niin kuin olla avoin, ja tämän tyyppisiä vaatimuksia siellä sitten voidaan ihan hyvin esittää. No ehkä tuossa nyt niin kuin muutamia sitten reunaehtoja, että on meillä sellaisiakin kuntia, mitkä on jo suoraan ilmoittanut, että ne halua tuulivoimaa, tai että se on jatkuvaa poliittista keskustelua, ja silloin jossakin kohtaa se täytyy sitten siellä tehdä sitten selväksi siellä kunnassa, että mitä tässä nyt tehdään. Että nämä on tietysti maanomistajillekin vähän raskaita, että jos ei oikein tiedetä, että mikä se kunnan tahtotila on. Jes. No sitten tämä Visan kysymys. Siirtohinnan esimerkiksi, tai niin kuin vuokran sitominen siirtohinta, ehkä se on niin kuin linjasta ehkä enemmän. No sanotaan ehkä näinpä, että en ole koskaan tällaista sopimusta nähnyt. Tietysti meillä on Suomessa sopimusvapaus, mutta en ehkä pidä realistisesti. Tästä täytyy niin kuin muistaa se, että tuulivoimahan ei sillä ole mitään tekemistä siirtohintojen kanssa. Tähän on täysin kaupallista bisnestä, ja siirtohinnat liittyy niin kuin siihen paikallisen verkkoyhtiön alueelliseen monopoliin. Nämä on eri toimijat, että siinäkin mielessä pitäisin kyllä aika kummallisena, että sitä siirtohintaa sidottaisi sitä hintaa. Yes. Sitten tuolla oli vielä joku kirjallinen kysymys. Mitä sisältää ja kuinka laaja on tyypillisesti yhtä voimalaa tuulivoimapuistoa varten vuokrattava
alue. No joo, toikin on nyt vaikea kysymys, koska siis eihän se varsinainen voimala hirveästi vie tilaa. Mutta siis yleensä siis nämä vuokrasopimukset tehdään sille koko kaava-alueelle. Toki jotkut toimijat haluaa sitten vuokrata, sanotaan vaikka 5 kertaa lapojen leveyden ympyrän tai 700 metriä halkaisijaltaan olevan ympyrän. Näitä malleja on niin paljon, että millä tavalla sitä aluetta vuokrataan. Ja hankkeesta riippuen on niin kuin erilaisia suosituksia mullakin, että mitä kannattaa lähteä vuokraamaan. Jos olet yksin maanomistajana sillä alueella, niin ei ehkä kannata vuokrata sitä koko aluetta. Mutta sitten jos siellä on paljon maanomistajia, niin kyllähän se on oikeudenmukaisempaa, että se vuokra jakautuu sitten kaikille ja sitten se vuokra-alue kattaa sitten sen koko ison alueen. Metsätalouden harjoittaminen käytännössä ei niin kuin rajoitu sillä alueella. Täytyy katsoa, että tiestöt tulee sillä tavalla suunniteltua ja rakennettua, että se metsätalous on mahdollisimman jouhevaa siellä jatkossakin. Toki nyt meillä on tullut ensimmäiset tapaukset, missä niin kuin kaavan laatimisen ajaksi on metsänkäsittely toimenpidekielto asetettu, ja tämmöinen niin kuin ei missään tapauksessa ole niin kuin asiallista toimintaa, että kunnissakin täytyy sitten tämän tyyppisiä asioita, että mitä ihmettä ollaan tekemässä, mutta tämmöinenkin on nyt jo nähty, että siinä mielessä niin kunnillakin on merkittävä rooli kyllä tuossa. Mutta kannattaa käydä katsomassa tuulipuistoja, oppii aika paljon siitä, että miltä se alue sitten näyttää, kun se on valmis, ja niihin pääsee ihan sinne vaan katselemaan, joka miehen oikeudella sen, kun menee vaan voimalla juurelle katsomaan ja kuuntelemaan sitä ääntä ja muuta, että tietää sitten, mistä puhutaan, kun tuulivoimasta puhutaan. Hyvä, kiitoksia Leena. Nyt meidän täytyy mennä eteenpäin, muuten me ei pysytä sovitussa aikataulussa. Niin lämmin kiitos sulle, ja jos haluat niin sen, kun olet mukana tässä näin, niin mennään eteenpäin. Eli Katajamäen Harri, ole hyvä, niin mennään siitä suurin piirtein eteenpäin. Ja otan Leena, ja juu, sinne tulikin Harri näytönjako heti päälle. Ja näkyy mun sähköpostini ja niin edespäin. Niin sitten lähtee esitystila vielä päälle, niin sitten menee hyvin. Me nähdään täällä se päinvastainen tila, eli täällä on tämä, jes, ei kun nyt vielä sieltä näyttöasetukset ja vielä päinvastoin, me nähdään tämä esittäjän tila nyt täällä sieltä, kun vaihtaa sen päinvastoin, niin pitäisi mennä, no niin, nyt on hyvä. No niin, tervehdys Ruovedeltä, tosissaan täällä on Harri Katajamäki, metsäautoyhdys Pohjois-Pirkan johtaja, ja edeltävä puhuja puhuu, että satoja sopimuksia on käynyt tuulivoima-asioissa läpi, niin allekirjoittanut on yhden, että tämä on sen verran uutta tässä Pohjois-Pirkan alueella ollut. Että Teskossa aikanaan oli yksi hanke vuosia sitten, joka on kariutunut ja 2 vuotta sitten Orivedellä ja mistä ei ole kulunut. Ja nyt on tämä Virtaan suunta on niin kuin aktivoitunut, että on niin kuin untuvikko asiaa edeltäjää nähden. Mutta tuommoista niin kuin yleistä niin metsäautoyhdistyksellä on samoin kuin tuossa MTKkin sanoi, että neutraali suhtautuminen tuulivoima-asiaan. Mutta siitä huolimatta niin olisi hyvä tietää jokaisesta hankkeesta, mitä on niin kuin tulossa ja menossa, niin jo alkumetreistä lähtien, niin sen pystyisi sitten niin kuin työstämään paremmin. Töitähän on näissä asioissa tiedottamisessa ja perusneuvonnassa. Sitten tuossa edellä mainittiinkin tuo maanomistajien toimikunnan perustaminen ja mahdollisesti siihen osallistuminen, vuokrasopimuksissa auttaminen, toimijoiden kilpailutuksessa auttaminen, näiden johtokäytävien lunastuksiin liittyviä ja kaavoituksien vaikuttamista. Noista rooleista MTK:lla on tuo yleinen edunvalvonta, koulutus, tiedotus, maakuntakaavoitus ja sitten näihin tuulivoimahankkeisiin on lupauksenakin, että ainakin kerran on näihin sopimuksiin juristi ja kenttäpäällikkö kommentoja on mukana, mutta varmaan enemmänkin, mutta ainakin yhden, mutta jokaiseen sopimukseen ei varmaan pysty osallistumaan. Metsäautoyhdistys on maanomistajien neuvonta ja tiedotus, maanomistajien järjestäytymisen avustaminen, eli se neuvottelukuntaa. Neuvottelut valtakirjalla on mahdollisia ja sitten näihin osa yleiskaavojen vaikuttamisiin. Sitten näin, jos hankkeet etenee, niin toteutuksien
osallistuminen, yhteismyynti, puuston poisto ja niin edelleen. Ja sitten yhtenä roolihahmona on tämä maanomistajien arviointikeskus, joka sitten voi olla neuvotella valtakirjalla ja oikeudelliset kysymykset ja neuvonta myöskin. Sitten toimintamallina tosissaan niin tieto tämmöistä tuulivoimahankkeesta metsäautoyksen ajoissa. Sitten yhteydenpito tuulivoimayhtiöön. Metsäautoyritys tarjoaa asiantuntija-apua kutsuun maanomistajat koolle mahdollisimman pian. Sitten info, mielellään sitä MTK tai arviointikeskuksen kaverit mukaan. Sovitaan mahdollisen neuvotteluryhmän perustamisesta ja tiedon jakamisesta. Ja sitten neuvottelut, jos metsäautoyrityksen edustaja, niin sun valtakirjalla ja mahdollinen kilpailutus ja neuvotteluiden etenemistä tiedottaminen. Neuvottelutuloksesta tiedottaminen maanomistajille ja maanomistajat sitten lopulta tekee ne sopimukset, että se on niin kuin heidän käsissään. Näin lyhykäisyydessään tätä metsäautoyksen rooli. Kiitokset. Harri, tulisiko Harrille tähän kohtaan kysymyksiä, niin niistä voisi tässä kohti ottaa ennen kuin aletaan sitten päättelee, niin sä voit ottaa sen esityksen ja on pois päältä, hyvä, niin näin. Siellä onkin nyt yksi käsi pystyssä, ottakaa hetki, mä näytän sen, niin Tuula Mäntysalmi, ole hyvä. Kiitoksia. Nyt. Pikkusen lujempaa, me kuullaan nippanappa, tulee melko syvältä, mutta ehkä me kuullaan. No niin, uusi yritys, kuuluuko nyt paremmin? Joo, parani. Hyvä. Ei niinkään kysymystä, enemmänkin kommenttia, että kiitokset näistä hyvistä esityksistä ensinnäkin. Ja Katajamäen Harrille semmoisena kommenttina tuli mieleen, että esimerkiksi meillä tuossa Kurjenkylän alueella, niin minusta on kyllä sellainen hanke, että välttämättä ei kaikki ole niin kuin kummankaan näiden teidän yhdistyksen jäseniä. Eli on paljon maanomistajia, sitten sellaisia kaupunkilaismaanomistajia muun muassa, että eihän he sitten välttämättä ihan tätä kautta saa sitä tietoa, mutta hyvä, että osa meistä kuitenkin. Ja sitten itse myöskin ehkä tästä samasta syystä pikkusen skeptisesti suhtaudun tuohon neuvottelukunnan perustamiseen, koska ihmiset on hyvin hajallaan. Mutta nämä on nyt näitä käytännön ongelmia, mitä sitten varmaan jokaisessa paikassa tapauskohtaisesti sitten tavalla tai toisella ratkotaan. Mutta noin yleisesti ottaen, niin koen ainakin me sanotaan aika tuoreena metsänomistajana niin, että tämä olisi yksi hyvä tapa niin kuin lisätä sitä maan tuottoa tai metsän tuottoa, että se täytyy myöskin muistaa, että se on se suurin motiivi meistä useimmille, ainakin minulle, että miksi me halutaan tuulivoimaa. Ja se maanomistajien tasapuolinen kohtelu niin kuin tässä mahdollisuudessa, että jos meille nyt Pohjois-Pirkanmaallekin on tulossa tällaisia vaihtoehtoja, niin toivotaan, että tutkittaisiin niitä positiivisesti. Kiitoksia. Oikein hyvä. Ja sitten Pentti Tikkanen, ole hyvä. Niin, puheenjohtaja. Kyllähän se siinä vaiheessa, kun on tämä kaavoitusprosessi menossa, niin tuleehan siinä maanomistajien kuuleminen ihan viran puolesta, että tämähän on se yksi kohta kumminkin, jossa maanomistajia on pakko kuulla. Eikö näin ole? Ja sitten otetaan tähän kysymys ja Leena vastaa. Mä ajattelin, sulla on, kun laitoit kameran päälle, mutta otetaan Aimo tähän sitten vielä, ole hyvä. Joo, Aimo Mäkinen Virrolta tässä ja taitaa Virtain kuntapäättäjät olla aktiivisemmin tällä kanavalla keskustelemassa. Mutta se, mikä siinä on, mun mielestä yksi sellainen pirullinen on tämä siirtojohtohomma, eli tämä 110 johto. Tuossa juuri äsken tsekkasin läpi tuon Koillis-Satakunnan kaverin kanssa tässä keskustelun aikana, että
Sen 110 siirtokyky on kuitenkin vaan 100 megawatin luokkaa, niin sehän tietää sitä, että siellä on noin 15 myllyä voidaan laittaa siihen yhteen lankaan. Ja jos tuolla meillä on tämmöisiä hankkeita, joissa on myllymäärä pautrallaa 20 paremmalla puolella, niin niitä lankoja on joko vahvistettava tai sitten on peräti ruvettava keskustelemaan 400 kilovoltin linjasta, ja silloin se on varsin järeetä siirtolinjaa silloin, tai sitten useampia näitä 110 rinnakkain. Eli jollain lailla näkisin sen kyllä niin, että kun se on niin kuin kolmannen kädessä se varsinainen siirtokaapeli sinne Fingridin järjestelmään, se pitäisi kyllä koordinoida niin, että sitä 110 ei menisi ristiin rastiin ja menisi pitkin kyliä sitten. Mutta itse suhtaudun periaatteessa tuulienergiaan myönteisesti, ei siinä ole mitään, mutta kun saadaan nämä korvauskysymykset vaan kuntoon, se on niin ehkä se olennaisin asia tässä hankkeessa. Kiitos. Kiitos, ja siinä tuli se kysymys siitä, että kaavoituksessa maanomistajien kuuleminen, niin lienee ilmiselvä juttu, että näin on. Niin, kyllä, vuorovaikutuksessahan kaavoitusta tehdään, että ei, sehän on sitten vähän kunnan asia, että lähetelläänkö sieltä sitten maanomistajia kohtaisesti kirjeitä, vai onko se vaan joku ilmoitus taas ilmoitustaululla ja nettisivuilla, että eihän se kuuleminen välttämättä ole suoraa kuulemista, mutta osallistua saa ilman muuta. Ja sitten toi, että voi olla vaikea perustaa sitä neuvottelukuntaa, nämä pitää miettiä niin kuin aina tapauskohtaisesti, mutta ilman muuta näin, että nämähän on tänä päivänä tosi rahakkaita nämä sopimukset, että ilman muuta erittäin hyvää lisätienestiä metsänomistuksen rinnalla, miksei muunkin omistuksen rinnalla, että kyllä mä aina sanon, että jos on niin kuin paljon vaikka vastustajia olisikin, niin kehotan, että kannattaa käydä ne neuvottelut ennen kuin tekee lopullista päätöstä, että mikä se lopputulos voisi olla. Et sittenhän sitä vasta voi niin kuin antaa realistisen näkemyksensä siitä, että onko tämä hanke niin kuin hyvä vai huono. Et jos ei niin kuin edes käy keskusteluja, niin silloin ei pääse niin kuin tietämään sitä lopullista totuutta. Nämä on kunnille hirvittävän rahakkaita, kiinnostavia hankkeita, mutta sitten tietysti yksittäisille maanomistajille myös. Yes. Kiitoksia. Ja sitten aina enempää puheenvuoroja, ja kello on 3 vaille, niin me siirrytään loppuliukuun. Mikko, ole hyvä. Kiitoksia Visa puheenjohtajana toimimisesta ja Leenalle todella, todella hyvästä esityksestä, ja myöskin Juhalle ja Harrille ja nyt täytyy vähän lyhentää, mitä meinasin tässä sanoa, mutta että moniulotteinen asia, maakuntakaava mainittu, Pirkanmaallahan on nyt niin kuin vireillä maakuntakaavan uudistus tai vaihe maakuntakaava, ja siinähän tämä tuulivoima tulee olemaan todennäköisesti ja varmastikin niin sitten yksi näistä käsiteltävistä teemoista, että siinä on niin kuin yksi niin kuin vaikuttamisen paikka, ja sitä me täällä sitten muun muassa Visan kanssa seurataan ahkerasti ja vaikutetaan. Mikä näissä hankkeissa korostuu, siis on nyt kyse tuulivoimasta tai sitten näistä siirtolinjoista, maanomistajien tai maanomistajakunnan yhteinen intressi. Ja maanomistajien yhteistyö on sen takia korostuneen tärkeää. Ja tässä luonteva ja ehkä toisaalta niin kuin, ainakin niin kuin maanomistajan kannalta ainoakin järkevä tai tämmöinen luotettava toimija on metsänhoitoyhdistykset ja MTK. Et niin kuin näitä niin kuin kannattaa kyllä käyttää, ja jos se on kuntapäättäjiä, niin käydä keskustelua sitten niin kuin myöskin niin kuin puolia toisi. Me tunnetaan maanomistajat, ja meillä on mahdollisuus koota näitä maanomistajia yhteen ja auttaa näiden neuvottelukuntien perustamisessa ja näin poispäin. Niin kuin tässä mainittiin yleisöpuheenvuorossa, että no entäs sitten, kun ei ole metsänhoitoyhdistyksen jäsen. Sehän siinä onkin. Tämä jäsenyys on todella, todella tärkeä ja niin kuin merkittävä. Niin kuin tämä tilaisuus on osoittanut, että tämän asiantuntijoiden neuvonnan merkitys on niin kuin tosi iso. Hoitakaa ne jäsenyydet kuntoon. Kannattaa vinkata
vinkata niille naapureille, jos eivät vielä ole metsänhoitoyhdistyksen tai MTK-jäseniä, että kannattaa liittyä. Aivan rahanarvosta, konkreettista hyötyä, ja näissä varsinkin tuulivoima-asioissa nämä niin kuin entisestään korostuu. Tätä työtä tehdään paitsi paikallisesti, myöskin laajemmin. Leena tähän viittasi. On erilaiset lainsäädäntöhankkeet. Tuulivoimalakia on tulossa. Lunastuslain uudistaminen ja näin poispäin. Eli niin kuin tätä edunvalvontatyötä ja vaikuttamista tehdään ihan paikallistasolta sinne Arkadianmäelle asti, että näin. Tosiaan niin jäsenyydelle niin kuin voi niin kuin sanoa, että saa niin kuin todella vastiketta ja kannattaa sitä myöskin niin kuin mainita esimerkiksi näille naapureille sitten, jos eivät vielä jäseniä ole. Kiitos kaikille esiintyjille ja kiitos tietysti kaikille teille osallistujille. Ollaan yhteyksissä ja ei tehdä huonoja sopimuksia, mutta tehdään yhteistyötä ja sen kautta parempia sopimuksia. Kiitos. Kiitos ja ihan lyhyt sana siitä. Mä laitan tämän tallenteen niin kuin linkin tallenteeseen kaikille, jotka siis katso tätä, ja myöskin niille, jotka tätä ilmoittivat, että haluaa sen linkin, niin tulee samassa postissa ihan niin kuin toi kutsukin. Se nyt menee varmaan vuorokausi. Tai ehkä perjantaihin mennessä saan sen. Sen verran editoitua, otetaan.